No sitten, mitkäs teidän ensimmäiset tehtävät tässä kolmosdemossa olisi? Niin nyt olisi tarkoitus vertailla tuota kolmosvarianttia ja nelosvarianttia ja katsoa, että mitä tapahtuu, kun se habitaatin laatua kuvaava kuntokerros lisätään sinne analyysiin. Ja nyt edellisessä demossa niin todennäköisesti olette ehtinyt jo ajaa nuo molemmat variantit läpi. Jos ette ole ehtinyt, niin kannattaa aloittaa sillä, että laitatte sen ajon käyntiin. Ja nyt sitten tarkoituksena olisi tällä kertaa tutkia enemmän niitä performanssikuvaajia, eikä niinkään tässä vaiheessa nyt niitä karttoja. Ja tehdään niin, että tutkaillaan niitä performanssikäyriä, jotka löytyy sieltä output-kansiosta, niin Excelissä. Ja ihan semmoinen visuaalinen tarkastelu nyt riittää. Ja sitten raportoikaa sitten sinne teidän oppimispäiväkirjaan, että mitkä on teidän niin kuin päähuomiot ja havainnot ja mitenkä te tulkitsette nyt tätä muutosta, mikä näiden kahden eri variantin kohdalla tapahtuu. Ja ennen kuin aloitatte tekemään tätä, niin mä kerron vähän lisää tuosta performanssikuvaajien, puhutaan niin kuin jälkikäsittelystä, eli kerron, miten ne viien sinne Exceliin. Elikkä, siis Johnsonhan kirjoittaa ne performanssikuvaajien niin kuin tausta-aineistotiedon automaattisesti sinne output-kansioon, ja se löytyy tosiaan sitä curves.txt-tiedostosta. Ja nyt kun käytetään sitä kuntokerrosta ja siinä piti ryhmitellä niitä aineistotasoja sen groups-failin kautta, niin nyt sitten Johnson kirjoittaa myös tämmöisen ryhmitellyn kurviaineiston teille sinne outputtiin, mutta nyt tässä vaiheessa keskitytään vaan tuohon curves.txtiin ja voidaan nyt ohittaa tuo group curves.txt. Ja tuo curves.txt-aineisto sisältää siis saman tiedon, mitä siellä Johnson siellä graafisessa käyttöliittymässä pystyy katsoa siinä runtime-plotissa, tai sitten jos haluaa niitä interaktiivisia käyriä piirtää se interactive plotting apuohjelman kautta, niin sitten se hyödyntää ihan sitä samaa dataa. Mutta yleensä jos halutaan niinku raportoida vaikka artikkelissa tai seminaariesitelmässä tai näin näitä performanssitietoja, niin aika pian huomataan, että kyllä me tarvitaan käsitellä niitä käyräaineistoja jossakin muussa ohjelmassa, eli yleensä vie ne Exceliin, mutta toki ne voi vie R tai ihan mihin tahansa muuhunkin tilasto-ohjelmaan, missä sitten voidaan piirtää graafeja ja mahdollisesti tehdä jotain jatkoanalyysejäkin sitten niille käyräaineistolle. Ja se curves.txt-tiedosto, niin sehän on vaan niin kuin taulukko. Siinä jokainen rivi vastaa tiettyä vaihetta siinä priorisaatiossa, tiettyä iteraatiovaihetta, ja sitten siinä on tietyt nämä sarakkeet. Ja mä oon tähän dialle nyt listannut nämä sarakeotsikot ja mitä ne tarkoittaa. Eli se eka sarake, proportion landscape lost, niin tarkoittaa sitä, että missä vaiheessa sitä priorisaatiota tämä tulos on ikään kuin otettu ulos. Sitten sen jälkeen siinä on tuollainen kustannussarake. Ja jos meillä on siinä analyysissä sisällä kustannuskerros, joka kertoo aina sen kyseisen solun suojelun kustannuksen, niin silloin me saadaan euroja tai sitä muuta niin kuin rahallista yksikköä irti tästä toisesta sarakkeesta. Mutta jos meillä ei ole kustannustietoa tai kustannustasoa sisällä siinä analyysissä, niin kuin nyt näissä meidän kolmos- ja nelosvarianteissa ei ole, niin silloin tämä toinen sarake antaa jäljellä olevien solujen lukumäärän siinä priorisaatiovaiheessa. Sitten siellä on kolmas sarake, näyttää pienimmän jäljellä olevan osuuden, eli se viittaa nyt sitten siihen aineistotasoon, joka ikään kuin pärjää huonoiten
siinä priorisaatiossa. Sitten siellä seuraava sarake viittaa keskimääräiseen performanssiin, eli paljonko keskimäärin niitä kaikkia lähtöaineistotasoja on jäljellä siinä priorisaatiossa siinä kyseisessä vaiheessa. Ja siitä on myös tällainen painotettu keskiarvo tarjolla, jossa hyödynnetään nyt niitä aineistotasokohtaisia painokertoimia sen laskennassa. Sitten siellä on kaksi saraketta, jotka liittyy sukupuuttoriskin arviointiin. Ja tämä nyt on ABF:n kohdalla varsinkin niin käyttökelpoinen tieto. Eli se EXT1 on niin kuin keskimääräinen sukupuuttoriski yli niiden kaikkien lähtöaineistojen, joka hyödyntää tietoa nyt siitä, että mitenkä se jäljellä olevan maiseman pieneneminen lisää sitä niiden aineistotasojen harvinaistumista siinä maisemassa. Ja sitten tuo EXT2 on laskettu tuon edellisen perusteella, mutta sitten siinä on hyödynnetty taas niitä aineistotasokohtaisia painokertoimia. Ja sitten sen jälkeen ne loput sarakkeet siinä kurves.text-taulukossa on nyt näitä lähtöaineistokohtaisia, aineistotasokohtaisia osuuksia, paljonko kutakin aineistotasoa on jäljellä siinä tietyssä vaiheessa sitä priorisaatiota. Ja ne on siinä järjestyksessä, kun mitä siellä feature list-failissa on listattuna, eli siellä .spp-tiedostossa. No niin, sitten jos me halutaan lähteä viemään niitä performanssikäyrätietoja Exceliin, niin siinä on muutama kikka, kolmonen, miten voidaan tehdä. Ensinnäkin ne voidaan ihan copy-pastettaa. Mä kohta näytän, miten se tehdään. Tämä Text Import Wizardin käyttö on tässä keskiössä. Ja se toinen tapa onkin sitten käyttää Excelissä tätä tämmöistä datan sisääntuontia, jossa siinäkin sitten ihan tällä Text Import Wizardilla ne aineistot tuodaan ihan samalla lailla, mutta ei tarvitse copy-pastettaa. Ja sitten tässä Text Import Wizardissa niin on muutama tämmöinen asetus, mitkä pitää laittaa. Eli ensinnäkin tuo tiedoston tyyppi pitää olla delimited, eli siellä on niin eroteltuja tietoja, sarakkeet on erotettu toisistaan tietyillä merkeillä. Ja sitten file origin pitää määritellä UTF-8, eli se on Sessionationin käyttämä koodauskieli. Ja nyt miten ne sarakkeet erotellaan toisistaan, niin ne erotellaan välilyönnein. Ja sitten on hyvä tiksata myös tuo, että jos sulla on monta välilyöntiä peräkkäin, niin sitten niitä kohdellaan niin kuin yhtenä välilyöntinä. Ja sitten tuo datamuodon voi laittaa yleiseksi. Ja mulla on tässä PowerPointissa nyt tämmöinen kuvakaappauslitania tästä, mutta itse asiassa mä voisin tässä vaiheessa nyt näyttää ihan tältä omalta koneelta, että mitenkä tää tehdään. Elikäs, jos mä avaan täältä, mulla on tässä tää meidän demoaineisto, eri variantit, ja nyt jos mä haluan ton kolmosvariantin tiedot täältä hakea, niin ne löytyy täältä output-kansiosta. Ja täällä on meillä tämä kurves.text. Ja nyt jos mä avaan tämän ihan tuplaklikkaamalla, se avautuu ihan tekstitiedostona Notepadiin, niin me nähdään täällä nämä sarakeotsikot, mitkä tuossa äsken esittelin. Eli tämän näköisiä otsikoita ja sitten täällä on numeristotietoa täällä. Ja nyt mä haluaisin tämän viedä Exceliin, jotta mä voisin siellä piirtää niitä graafeja ja käyriä. Niin mä ihan vaan painan Ctrl ja A, eli valitsen kaiken. Ja sitten mä painan Ctrl ja C, eli kopioin kaiken. Ja nyt käynnistelen sitten täältä Exceliä. Ja täällä Excelissähän niin ihan tässä Home-välilehdellä niin meillä on tämä paste-optio, ja jos mä klikkaan tästä alaviivasta, niin täältä se tarjoaa mulle Use Text Import Wizard. Ja mä klikkaan tästä. Ja nyt mulla on tässä nämä
nämä stepit näkyvillä, eli nyt mun piti muistaa tsekata, että tässä on tämä delimited oli valittuna kyllä. Ja sitten tänne file originiin, niin mun täytyy nyt tässä tarjota ansia, niin mun täytyy nyt valita se UTF. Ja nämä on tässä aakkosjärjestyksessä, täällä on vaikka mitä voi valita koodauskieleksi. Ja täältä löytyy Unicode UTF-8. Niin tämä me valitaan. Joo, ekasta rivistä halutaan lähteä dataa tuomaan, ja sitten mä voin vielä tiksata tuon My Data Has Headers. Eli otsikkorivi sisältyy aineistoon. Ja sitten painetaan Next. No sitten tässä kakkostepissä se kysyy nyt, että miten ne sarakkeet erotellaan. Ja tässä voi saattaa olla valittuna joku muukin kohta. Mulla tässä nyt on tämä välilyönti valmiina, ja se on ihan oikein. Ja samoin täällä tämä treat consecutive delimiters as one, niin se on hyvä olla valittuna. Tässä voi kokeilla, että jos valitsee jonkun toisen, niin sitten tämä muuttuu tämä esikatselu. Eli esimerkiksi tuota pilkkua ei haluta, vaan me halutaan tuo välilyönti valita tässä. Sitten next. Ja sitten tämä datamuoto, niin voi olla tuo general ihan hyvin. Ja sitten painetaan finish. Jee, ja nyt se tekstitiedoston sisältämä tieto tuli meille tähän näkyviin. Voin pikkusen vielä tuolta zoomatakin, niin erottuu paremmin. Joo, nyt datahan, nämä numerot näyttää ihan numeroilta ihan hyviltä. Ja nyt sitten tämä otsikkorivi, niin tämä näyttää vähän hassulta. Eli täällä on tämmöinen risuaita täällä ekassa, ja sitten taas tämä proportion landscape lost, niin tämän kuuluisi olla tuossa ekassa sarakkeessa otsikko. Niin me voidaan tehdä ihan sillä lailla, että poistetaan tämä risuaita ja valitaan nämä muut otsikkorivin solut ja siirretään ne tuohon alkamaan tuosta A1:stä. Eli nyt nämä on kohdillaan. Eli proportion of landscape lost, sitten on cost needed for top fraction, minimum proportion remaining, average proportion remaining, weighted average proportion remaining. Sitten oli nämä extinction risk 1 ja extinction risk 2. Ja sitten sen jälkeen tulee useampi sarake, joissa ei ole niin kuin omia otsikoitaan, nämä on proportion for each biodiversity feature remaining at level of removal. Ja meillä on tässä 10 saraketta on tätä tietoa, eli nyt meillä pitäisi tässä kyseisessä analyysissä, siis toisin sanoen, olla 10 aineistotasoa sisällä. Ja sehän me nähdään täältä tämän variantin lähtöaineistoista, eli täältä SPP-tiedostosta. Kun me avataan tämä, niin meillä on täällä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 niin aineistotasoa sisällä. Ja nyt tietysti olisi hirveän kiva saada nämä otsikot tonne meidän Exceliin. Ja nyt kyllä täytyy myöntää, että mä en ole tähän mitään muuta kätsää konstia keksinyt kuin, että mä aina kopioin nämä. Eli tämä eka sarake on koivumetsät. Ja sitten tämä tokasarake on kuusi metsät. Ja sitten meillä on mäntymetsät. Muut lehtimetsät. Sitten meillä oli siellä ne suot. Kosteikot. Sitten oli perinnebiotoopit. Ja se luonnonsuojelullisesti arvokas maaseutumaa.
Ja sitten meillä oli niitä uhanalaisia lajeja, niiden esiintymien tietoa. Ja sitten meillä oli ne hirvieläimet ja niiden esiintymät. Ja nyt meillä on täällä niin kuin kivasti nähtävillä nuo kaikki performanssikäyrätiedot. Ja siis nämähän saa piirrettyä myös siellä Zonationin graafisen käyttöliittymän siellä Interactive Plotteissa. Ja sitten niin se runtime plotti, niin sehän piirtää näitä minimi- ja keskiarvo performansseja myös. Ja nyt tämä me voitaisiin nimetä tämä datataulukko, niin tämä oli se kolmosvariantti, eli siinä oli ne painoarvot sisällä. Ja nyt sitten voitaisiin tehtäväannon mukaisesti tuoda ne nelosvariantin tiedot, eli se oli se VGT ja condition tieto. Niin sitten tänne, ja mä voin nyt näyttää sen toisen tavan, millä tämä Text Import Wizard toimii. Eli se toinen konsti on se, että klikataan sitä solua, mihin kohtaan halutaan alkaa dataa tuomaan, ja sitten täältä Excelin data-valikosta otetaan From Text. Ja nyt sitten meidän täytyy navigoida sinne, missä meillä on se tekstitiedosto, joka me halutaan tuoda. Eli se on nyt tämä nelosvariantti ja sen outputti. Ja täältä tämä kurves.text ja sitten import. Ja nyt se taas avaa meille tämän Text Import Wizardin tähän. No nyt meidän täytyy vaihtaa tuohon delimited. Ja file origin, niin meillä pitää olla se UTF-8. Ja voidaan kertoa, että otsikon rivit löytyy. Ja välilyönti erottaa, meidän sarakkeita näyttää esikatselu ihan okolta, yes. Ja sitten painetaan next, ja dataformaatti voi olla yleinen ja finish. Ja nyt se kysyy, että mihin kohtaan halutaan tuoda tietoa. Ja nyt kun mä jo tuossa alussa valitsin tuon oikean solun, niin mä voin vaan painaa ok. Ja nyt se osasi tuoda meille nämä tiedot. Nämä näyttää nyt vähän erilaiselta verrattuna tähän edeltävään. Eli itse asiassa voi olla, että tämä jälkimmäinen konsti on muuten parempi. No, täällä on meillä taas ihan samalla lailla on nämä biodiversiteetti featureiden, eli meidän aineistotasojen nämä osuustiedot. Ja nyt me voidaan tehdä sillä viisi, että me vaan täältä edellisestä kopioidaan nämä sarakeotsikot tähän, niin nyt ne on silleen oikein, koska me tiedetään, että ne on kuitenkin samassa järjestyksessä. Ai niin, tästä piti tehdä tämä temppu, eli siirtää näitä yhden pykälän verran näitä otsikoita tuonne päin. Eli ihan tuolla perus Excelin graafien teko-ohjelmalla pystyy nyt näitä piirtämään. No, ehkä sen verran mä näytän, kun joskus Zonationissa, niin halutaan tämä proportion landscape lost niin vaihtaa toisin päin. Eli me ehkä halutaankin sen sijaan, että me piirretään ne performanssikuvaajat suhteessa siihen solujen poistoon, niin me halutaan raportoida ne performanssikuvaajat suhteessa suojeltuun pinta-alaan. Niin sehän tapahtuu aika simppelillä konstilla, eli lisätään tähän A:n viereen yksi uusi sarake, kakkosnäppäimen kautta insert, ja sitten me voidaan antaa sille otsikoksi proportion landscape protected, ja sitten funktiolla laskee vaan on yhtä kuin yksi miinus, ja sitten tuo A-sarakkeen arvo siitä vierestä, ja sitten kun kaksoisklikataan tätä solun alareunaa, niin se laskee nämä meille nämä uudet osuudet tähän. Ja nyt te voitte sitten itse kokeilla piirtää näitä performanssikuvaajia sillä lailla, että se vaaka-akseli, eli se X-akseli, niin on jompikumpi näistä. Ja sitten näette, että ne performanssikuvaajat sitten kääntyy vaan toisinpäin. Jos mennään tänne loppuun, niin huomataan, että täällä
priorisaatio ihan loppuvaiheessa, niin kaikki maisema on poistettu ja mitään ei ole enää suojeltu. Näin. Nämä diat tuossa teille sanallisesti selitinkin. Eli täällä on kohta siitä, että mitä äsken tehtiin, mutta nyt vaan jatkakaa tekemään näitä 1-3 tehtäviä itsenäisesti. Jatketaan sitten seuraavassa videossa tästä, mitä tämän jälkeen.